No niin, moi. Moikka. No niin, nyt me on saatu purentakisko sitten valmiiksi. Joo. Tästä se löytyy. Ja oliko se niin, että sulla oli tästä kokemusta jo entuudestaan? Joo, on. Mulla on tosiaan ollut ihan sieltä yläasteajoista käytössä. Joo. Mulla on erittäin paha narskutteluongelma todettu. Noniin. Ja tosiaan ihan niin, että se on sitten lähtenyt kuluttaa jo niin kuin omaa hammasta aika pahasti. Eli tämä on mulle kyllä aika semmoinen niin kuin elintärkeä Kyllä. työkalu. No niin, selvä. Näinhän me vähän viimeksi puhuttiinkin. Ja tässähän tämä uunituore kisko nyt on. Joo. Se on tämmöinen kirkas, taitaa olla vähän kirkkaampi, mitä se aikaisempi. Joo, kyllä. Mitä vuodet olivat kohdelleet. Kyllä. Joo, ja siitä piti sulle sanoakin viime kerralla, kun otettiin tuolla uudella skannerilla se kuvaus, niin silloin 10 vuotta sitten, kun edelleen kisko taidettiin tehdä, niin sehän oli erittäin epämiellyttävä kokemus, koska silloin tungettiin koko suu täyteen sellaista muovailuvahan tuntusta mönjää, ja sitten piti kuitenkin pitää jonkun aikaa sitä suussa, eli tämä toimi kyllä niin kuin erittäin paljon nopeammin ja kivuttavammin sitten tämä versio tällä hienolla skannerilla. Kyllä. No siitähän moni tykkääkin tänä päivänä. Tosiaan tämä skanneri on tuonut tähän niin kuin aika paljon mukavuutta ja helppoutta tähän touhuun. Että se on simppeli homma kuvata ne hampaat. Muutaman minuutin kestää se proseduuri ja verrattuna tosiaan siihen vanhanaikaiseen jäljentämiseen, niin onhan tämä nyt niin kuin lähestulkoon mukava toimenpide. Kyllä, erittäin kivuton. Ja tosiaan se, että miksi näitä kiskoja nyt yleensä tehdään, niin tietysti justiin toi tuonne pruksaus, hampaita narskutellaan ja hampaat pahimmillaan kuluu silmissä ja paikat ei kestä ja niin edespäin. Jatkuvasti joutuu korjailemaan, niin kiskohan suojaa tosi hyvin ne hampaat ja tavallaan tällä saadaan niin kuin ehkäistyä parhaimmillaan se, ettei tarvitse niin kuin jatkuvasti olla korjailemassa niitä hampaita. Ja tietysti niin kuin yksi tärkeä syy, että se rentouttaa lihaksia ja suojaa leukaniveliä ja sillä tavalla toimii niin kuin hyvänä apuna sen kaltaisiin vaivoihin. Joo. No niin, tämä kiskohan on niin kuin tosi helppokäyttöinen härveli, että moni ehkä saattaa vähän kammoksua sitä, että pystyykö tämän kanssa olemaan ja nukkumaan niin edespäin, mutta kyllä pystyy, että tämä on tämmöinen aika siro, kuten tästä näkyy, tämän kaltainen ja tehty tämmöisestä kovasta muovista kylmäakryylistä ja hyvin kevyt ja köykäinen rakenne ja tässä tavallaan tämän tulostetun mallin päällä voi vähän esitellä, että miten se kisko paikoilleen menee, eli ylähampaiden päälle tähän tyyliin. Suunnilleen napsahtaa paikalleen ja ei muuta kuin illalla suuhun ja aamulla toivottavasti suusta löytyy, niin se on nyt käytännössä sillä tavalla sitä käytetään. Mm-hmm. Joo. Vähän saattaa olla tuollainen naheoloinen, että täytyy vähän keventää sitä, mutta jos se menee sinne, kun se on paikallaan, niin se on tuonne napakka. Ei keiku eikä kiiku. Ota saman tien toi purenta. No se menee vähän helpommin sinne paikoille. Pikkasen vielä kevenästi kyllä. Ota se purenta nyt vielä.